Muuten tuli mieleen, että onko tässä etua vai haittaa, jos joku vasenkätinen tai molempikätinen? Onko se vaikutusta? No itse asiassa massaotteluissa se ei ole niin suuri merkitys. Sitten kun huomenna meillä on 1 vastaan 1, niin siellä sitten taas usein ne vasurit on vähän hämmentäviä, koska he tietysti aika harva oikeakätinen pääsee hirveästi treenaamaan vasurilla vastaan. Vasurit taas treenaa jatkuvasti oikeakätisiä vastaan, mutta tässä mastoissa se ei niinkään näy. Satakunnasta piti muuten sen verran sanoa, että Satakuntahan on 3 vastaan 3 formaatista. Hallitseva Suomen mestari oli useamman vuoden ja Stop! Stop fight! siellä kävi ase... Medics! Selikossa. He's high. Eli ajokautatilanne ja ilmeisesti